Ulkoilutamme kameramiestä pitkin Helsingin kauppoja etsimässä pehmeitä paketteja jouluksi perheelle. Henkka tse! Täällä on kyllä mukava olla teitä, että minnekään vittis lähteä kyllä, mutta toisaalta joulu tulee ja ihan pakko lähteä katsomaan, että mitä löytyisi miehelle täältä kaupasta. Tse, mennäänkö? On tää tosi mukavaa. No niin. Täällä olisi sitten kaiken näköistä värikästä. Tää on aika kiva, pysyy lämpimänä nimittäin, mutta mennään kumminkin vähän tänne päin. Huu. Katos, tuolla on aika kiva tuommoinen. Tossakin pysyy lämpimänä ja hieno värinen vielä. How'd you like to stay up late, like the islanders do? Raita ja ruutua, kaikkea mitä mieli tekee, väriä. Tää on hauska. Ostetaanko me tämäkin? Täältä löytyy sitten hienoa skragaa tuonne jouluiltamiin. Joo. Eli kyllä, kaiken näköistä, kaiken väristä, kaiken muotoista löytyypi. Tsekataan seuraava paikka. Töihin. No, mennäänkö kävelylle mitään? Diivan ei saa missään nimessä puuttua tätä. Näitä tarvitaan. Täältä löytyy taas vaatetta sitten tällä kertaa naisille. Tää jaksaa innostaa tämä väri ihan oikeasti. Ja leikkauskin on hyvin hauska. Tällaisen voisi ottaa hämmentävä hässäkkä. Mut sitten mennään jo raskaampiin aseistuksiin. If I can't have you, I don't want nobody, baby. Tai jotain. Noni, tämähän on nyt päivän sana. Kaikki, missä on jotain karvaturria jonnekin suuntaan. Uff, kaveri. In December 2.